ei ollut viisumi. No, mä eksyin sinne vasta, mä tein, mä oon ollut vasta heti. Miten voi eksyä viisumi? Aika monen pyrkisi. No, mä eksyin sinne nettisivuille, mä en ollut sanonakaan alkanut lähettää mitään viisiä sinne, mutta sit mä huomasin noin yön, en saa muuta Googlea, ja katselin vaan netissä suhtaan, ja huomasin, että siellä on avoin kilpailu. Ja sit mä olin tehnyt just ton kappaleen. Itse asiassa edellisenä yöllä, ja sit mä tykkään, että hei, itse asiassa haluaisin lähettää sen edestämään. Mikä yö se oli, kun sä teit tämän? Eräs sunnuntai-yö. No niin, nyt me päästään tähän kysymykseen. Mitä sinulta on kysytty jo monet, mutta mä kysyn sen kanssa. Missä Annan kukulassa? Tosta. Iso rolla. Oliko se joku tuttu? Ei. Kuka se on? En tiedä, en kerro. Kyllähän sä ei ole eksä. Ei ole eksä vai? Ei. No oletko kertonut sille eksälle, että se ei ole se? En, eikä se enää vastaa puheluihin.